No niin, täällä ollaan jälleen. Potti hyrrää siinä iloisesti vieressä. Tikru kakko on tässä. Tervepä terve. Ja tosiaan jatketaan Bioshockia puolisen tunnin verran. No joo, kai sekin on suomea. Ja mehän jätin tähän Weapon Upgrade Stationin viereen ja mä vähän kyselin, että mikä kannattaisi ottaa, ja sieltä Hattuvaara vastasi, ja häneen luotan ainakin tämän pelin suhteen, niin hän taisi sanoa, sanoikohan Machine Gun Kickback Reduction. Näin se taisi mielestäni olla. Voisin tietysti tässä pikaisesti tarkistaa. Joo, näinhän se oli. Eli otetaan se. Ja näin se sinne ilmestyy, kun taika iskusta. Joo, eiköhän me jatketa eteenpäin. Mitäs meillä itse asiassa on taas vähän tulee näitä taukoja, kun ei oikein pysty säännöllisesti tekemään. Go to the farmer's market. Lesser factory. Okei. Okay. Joo, eli siis se liittyi siihen ilmeisesti sen naikkoseen, joka oli sen yhden tyypin joku jotain, ja sittenhän se myrkytti sen paha tyyppi. Niin, näin hyvin mä oon perillä tässä. Tässä näin. Joo, onkohan mulla $5, joo. Mikä? Terve. Mä oon jumissa. Hyvä potti hoitettu. Mitäkään... mitä, missä, kuka? Mitä, missä, milloin? Mitenkään mä pääsen ton... Se on taas joku sellainen houdi, niin... Hyvin tehty potti. Okei, se nyt... Ja tosiaan sieltä tuli Hattuvaaralta myös mukavat ohjeet... ...kuvausta varten. Okei, joo, näitähän mä tarviin. Joo. Eli ilmeisesti ei kannata säästellä vilmiä. Vilmiä. Mut joo. Attention. A new curfew will be enacted on Thursday. Tapataan toi äkkiä mennään piiloon ja kuunnellaan. What makes something like me? I look at genes all day long, and never do I see the blueprints of sin. I could blame the Germans, but in truth, I did not find tormentors in the prison camp, but kindred spirits. These children I brutalized have awoken something inside that for most is beautiful and natural, but in me is an abomination. My maternal instinct. Have a German. Niin, mitä olin sanomassa, että meinasin Battlefieldia nauhoittaa. Mä ajattelin nyt, että... ...vedellään tota... ...kuitenkin nyt... ...Bioshockia, kun ei ole pitkään aikaa... ...vedetty, niin... ...niin. Mut kyllä mä sitä Battlefieldiakin meinaa tässä... Tässä joku kerta, kunhan nyt vaan sitä aikaa tulee. Ai, nam. Nyt sen tuli sitä rahaakin vähän. No joo, säästetään nyt. Ei nyt niin huono tilanne on. Tosin, niin no joo. Okei, okay, shotgun. Koko mä ajattelin, mikä ampiainen tää pörrää, mutta se onkin toi meidän bötti. Okei, okay, eli tänne mennään. Okei, tää nyt rupee hyvin ikävästi ottaa vähän samanlaisia piirteitä kuin Call of Cthulhu, että tulee tuollaisia vähän kyseenalaisia pätkiä. Bulkhead to market. Eli sinne ilmeisesti mennään latausruudun kerran. Ja tosiaan tässä mä nyt
No joo, en mä ehkä vielä sano. Tulee pientä lisäjuttua tässä. Itse asiassa varmaan, tai tuleekin ennen kuin tätä edes näette, joten se on teille siellä tiedossa. Eli se on vähän tää nyt. Ajantaju menee sekaisin, kun. Julie, my dear, I am trying to run a business here. You want to spend time with my honeybees? Well, I'm gonna have to start charging you for the pleasure. If I come out one more time and find you lolling out there amongst my hives, I'm grabbing my shotgun. As to your question, yes. My days in beekeeping school are a blur. But I do seem to remember something about that enzyme you keep blabbing on about. Lolling. Okay, goal updated. Obtain 7 enzyme samples. Niin, tosiaan menee toi vähän toi ajan käsitys, kun nää videot tulee teille siellä eri aikaa, kun menette pelaamaan. Okei, siinä on Audi, niin pelaapas vähän kuvailla. Tää nyt on vähän riskialtista mieltä. Siinä on tolla aika heittelee jotain räjähtäviä asioita ja mennä sinne sitten niinku heitelee. Oh, se oli botti! Action shot, no niin, no siitä luulis. Kyllä. Oh, ja vielä pystyy väistää. Kyllä. Näin se tehdään. Sehän se mun kaveri botti. Mitenkään mä nyt... Okei, siellä on joku. Tästä ei. Eiks mulla... Eikö niin, mähän ostin tän päivitetty tähän. Jos mä nyt... Jahuti. No, ei se nyt just... Häkätään tän tästä pois päiviltä. Onneksi se nyt ei hirveen nopeasti sieltä näyttää tulevan. Mutta joo, tosiaan. No niin, no niin. Joo. En mä nyt siitä puhu, kun te sitten tiedätte jossain vaiheessa. Pitää nyt uskoa, hyvä mies. Näin. Oh. Onko sieltä joku? Hello, siinä. Se on. Thuggy Splicer, okei. Okay. Se on uus. Siis, mä en oikein varma, että mitä hyötyä tässä nyt on. Increased damage plus. Eli siis saataks me niinku enemmän damagea noita vastaan. No. Ehkä sekin. Okei, okay, sä et toennu. Hyvä musa täällä. Joo. Ei siitä se enempää. Katsotaanpas mappia, okei. Tää on taas aika iso uusi alue. Pata. Mä ensin painat Zetaa, eli Battlefieldistä tuttua. Okei, nyt on jossain jotain. Tää nyt... Evasive maneuvers. No. Mitä? Miksi siihen... What? Miksi siihen ne... No en tiedä. Siihen ei tullu niinku tota... häkkäystä. Mahdollisuutta. No joo, en tiedä. Jatketaan eteenpäin. Eiks mä nyt tää bottia kuitenkin oo? Ei tää niinku... Okei, frag grenade. Mä en edes huomannu näitä. Haluanko mä mennä... tonne? Mä varmaan sinne. Mä enkä mä tänne nyt mennä vielä. Tää nyt yrittää... näppää. Jossain täällä on siis... siitä. Sinä siinä. Damn you! Joo. No. Sinä siinä. Ja tosiaan meikäläinenhän pääsi oikein itse maestro Merkurin
Battlefield-pelailu mukaan, et käykää kurkkaamassa sieltä. Oli taas ihan, vaikka nyt ei niin pitkään tällä kertaa onnistunutkaan, niin oli ihan mukavaa jälleen pelata maestrojen mukana. Nyt mä häkkään sun. Miks? Okei, sua ei pysty häkätä. Nyt mä painan pelkkiä Battlefield-näppäimiä. Se on, nyt rupee vähän kans sitä. Mistä? Merkur aina puhuu, että kun eri pelejä pelailen, niin menee nää näppäimet vähän sekasiin. Sitten kesti tietysti voin ottaa valokuva, niin tämän ohin taas ihan täys. No, ei vaan mitään. Safe. Häkätään se. Nää on ilmeisesti yleensä, eikö nää on vähän... Joo, nää on vähän vilkkaampia nyt useaa. Kyllä, ja sit vielä tomman. Ahaa, kyllä. Okei, joo. Kaikkea ihan tällaista mukavaa herkkua. Joo, haluanko me mennä täältä vai... Täältä. Mennään täältä. Tää näyttää ilmeisesti jonkunlaista kiertotietä. Täällä on joku diary jossain, mutta mä nyt taisin sen. Siinä. The children. With their very long needles. Their tuneless songs. Their ghastly errands. Their ghoulish Frankenstein fathers. But... We've all placed our hand on the great chain of endeavor. My hand is on it. Fontaine's is on it. We all pull it and are pulled by it. Yes, these children are an abomination. But it is not my hand alone on the chain that created them. No. Their little fingers were right there next to mine. Eli tosiaan toi Ryan, hän on se NS-pahis nyt tässä. Okei, siellä on botti sulkemis. Joku nauraa siinä. Otetaan kamera. Okei, se on tuollainen samanlainen. Ja sitten... Vaihdetaan vielä antipersoneli ja... Bring it on! Kyllä. Näin se tehdään. Siellä on kans joku. Samanmoinen. Ja... Kyllä. Tämähän rupee pikkuhiljaa sujumaan. Tosiaan... Vielä ainakaan kehuta. Niin, oliks tässä nyt jotain? Kokeiliks mä sitä viimeksi? Broken Health Station. What is this? Destroying a health station may cause some first aid kits to peel out. But the station itself would become unstable. Okei. Okay, tuli siitä. Näin. Näinhän se onkin fiksua itseasiassa. Tää menee nyt... Wow. Tää... Big Dadista kerkesin kotta. Mä nyt on ihan varma. Okei, siellä on... Botti, voitais mennä sen nyt tässä... Samaan tien ottaa. No come on! First aid for... Painaks mä ehkä? Paina. Missä nyt? Missä olisi sulkemista? Tää. Joks. Puhu. Nyt joku räiskii vielä. Mitä per... No niin, just tätä mä sit tarkoitin, että tää on sit niinku... Kameraa. Mistä te kaikki tulitte? Tää nyt menee ihan taas.
päin. Sitä ihteä. Huhu. Nyt me ollaan kyllä taas varmaan vähän liian rispi. Varmaan perse pää. Kuvaile siinä. Voi herra jumala. Mikä mä osun suhun? Okei, joo, osuin. Tää nyt meni ihan persille, en kerkenny edes seiviä ottaa. Okei, se ei sekään sitten osunu ees, joo, eikä tää nyt mennyt tähän sitten. Joo, me vielä onnistuin sit satuttaa itseänikin. Ai ai, no joo, tää taas vähän tällaista tää meikäläisen pelailu. Nothing new. Okei, okay, siellä on itse asiassa nyt. Ai ai, siellä oli heltti ihan vähissä. Perhana soiko, mä en melkein sais. Miks me nyt mennä tänne todella kauas Vita Chamberiin ja nyt meillä on helttiä enää. Voi. Pitihän se taas arvata, että jossain vaiheessa tää tulee taas kusemaan. Eipä mitään uutta taas, mut jos me sinne tais jäädä sitä helttiä aika nirkosesti. Hyvä minä. Onko se nyt vielä vihamieliä mulle vai? En tiedä meistä. Noon. Tää sitä nyt kuvaa vielä, eikö mä sit... Eikö mä otin Little Sisterista, okei. Okay. Mä oon vähän huolettaa tää mun heltti. Melkein painoi jo hoota. Thank you for helping me. Thank you, come again. Joo, eikä me tätä tähän save kuitenkin, vaikka tää nyt ei oo heltin puolesta ihan parasta. Okei. Okay. Sen pystyy kyllä häkkäämäänkin. Katsotaan, täällä olisi vähän jotain. Mä voisin kyllä mielelläni ottaa siellä sen. Okei. Okay. Myyntipaikankin. Mutta täällä nyt ei näytä. In the theater, a woman gets used to attention. Ole vaan, muuta kuin diarrheita, mutta tää ne. One of the children came and sat in my lap. I push her off, I shout, get away from me! I can see the atom oozing out of the corner of her mouth, is thick and green. Her filthy hair hanging in her face, dirty clothes, and that dead glow in her eye. I feel hatred like I never felt before. In my chest, bitter, burning fury. I can barely breathe. And suddenly I know it is not this child I hate. Okay. Mielenkiintoista. First aid kit, kiitos. Se käytetään saman tien. No niin. Näyttää taas hitusen verran valosammalta. Tätä toinenkin tästä. On my walk today I had my first encounter with pair of them. He, a lumbering palooka in a foul smelling diving suit. And she, an unwashed moppet in a filthy pink smock. Her pallor was off. Green,
and morbid. There was a rather unpleasant aspect to her demeanor, as if she were in an altogether different place than the rest of us. I understand the need for such creatures. I just wish they could make them more presentable. Yeah. Tää siitä kuva. Houdini. Ja yllätyshyökkäys. Kyllä. Näin se tehdään. Haluuks mä tonne? En halua vielä. Okei, se oli vähän... Mä tiedän, onko se lagipiikki vai mikä oli, mutta vähän jotenkin... Okei, nyt äänikirjat, jos rupeeks tää peli hajoamaan vai... No niin kauan kun... Okei. First aid kit, kiitos. Ehkä mä uskon, että nää on varmaan ihan hyvin. Ei extra paikkoja sieltä löydy, joten... Niin iloiset nämä musiikit. Okei, siellä on vending machine ja... aivan siis... Miks mä nyt niinku... Niin, mä oon nyt täällä. Miks toi... Enemy triggered? What? Siis... Mä nyt en ymmärrä. Siis... Miks nää nyt tuli? Siis kuka mut näki? Eikö sä ollu ystävän? Siis mä hyökkäsin sun kerran. Mä nyt en ymmärrä. Ehkä mun ei tarvikaan ymmärtää. Mut siis joo, tää kiers vaan tänne näköjään. Okei. Okay. New physical tonic. Get more EV with every first aid kit by using new EV link 2. Okei. Okay. First aid kits also give you a large amount of EV. Okei, okay, se voisi olla ihan hyvä. Mä etten muistakö mitä nää tekee, mutta joo, tää vaikka sen tilalla. Why not? Ja tosiaan nythän... Otetaan Peppar. Rahaa riittää, niin häkätään tää tästä. Ja pistetään suut makiaks niin sanotusti. No niin joo, no se kun se siin. Aivan niin, tossa tää damakea perhana. Mikäli tää auto hikkiä sitten. Ja. Joo, kyllä meillä filmiä piisaa. Näitä mä nyt en oo itseasiassa oikeastaan käyttänyt. Joten nostetaan näitä tästä. Noin. 8-7 first editia. Kyllä. Nyt kelpaa taas. Aivan ja tossa oli tämmönen. Joo, häkätään tääkin tästä. Pois kuleksimasta, tosin täällä taisi kans olla aika. Ärhäkkä nopeudelta. Tommonen ja... Come on, eiks täällä... Siinä. Ja. Tommonen ja... Eiku niin, eihän mulla... Niin, eli tää nyt 6 vai? Oh, sieltä, hyvä minä. That was a close one. Joo. Automatic hack tool. Miksei? No, en mä näet... Niin. Exploding bug. No, otetaan niitä nyt sieltä löytyy. Ei nekään nyt ihan turhia, mutta en mä niitä muista koskaan käyttää. Mut joo. Hey there, fellas. Eli se kiersi sinne, joten... No joo, sama kai sit tänne mennä. Joo, en mä tiedä koodi. Katsotaanko. Joo, okei, okay, tääkin on näköjään aika ärhäkkä. Ei sinne. Hop. Ylös, oikealle. Noin. Kyllä. Okay. Vaikka mitä löytyy. Tää nyt taas tuttuun tyyliin tarkoittaa sitä, että sieltä nyt on sitten
pukka. Eiku tää. Jaa, tää oli tämmönen vaan. Noniin. Mut mihin me nyt sitten mennään? Okei, niin joo, siellä. Niin mä en kerinyt häkkäämään sitä, aivan joo. Otetaanpa save nyt tähän. Jos toi nyt kusee toi. Se on siis tossa, jos mä pääsen tähän. Se menee vasemmalle, eikö? Kyllä. Näin tehdään. That's how we roll. Tarvis tollasia. No joo, tää nyt on aika. Piece of nakki. Sanotaan vaikka näin. Noin. Nyt sanotaan taas vähän rauhasta tutkia. Koko ajan häkättävän. Mä käytän kyllä autohäkkiä. Ei aina jaksa. Okei, joo. Kiitos, kiitos, kiitos. Kiitos, kiitos, kiitos. Nyt rupee tosiaan taas... Ole ihan mukavassa mallissa nää... Hypot ja... Ja... First aid kitit. Onks nyt missä päin maailmaa? Okei, niin joo. Eli tuolta pääsee. Tää on ilmeisesti taas joku... Eiku niin täällä. Ah, niin mä en nyt täällä. Aivan, aivan. Eli se vaan kiertää tällaista... ympyrää. Joo. Okei. Okay. In 10 years in this dump, I've come to accept a very low standard of life. But even at the bottom of this fish tank, a man must have standards. The pathetic trou de cul done at Morley Winery has started putting water to his terrible wine. Water! When I confront him with this fatty, he tells me, Pierre, this is not to worry. The water, she is distilled. It could be worse. I could take it right from the ocean. It's a beer. C'est pesqueur. The river. Ja jos olette kummeisketsiä nähdä, niin ne oli tuttuja. Eli taas niinku jotain. Mä mietin, että olisiko tässä sopiva paikka lopetella, se rupee olemaan. Rupee olemaan tota... puoli tuntia täyttä. Joo, kyllä mä uskon, että mä lopetan tällä kertaa tähän. Ei nyt hirveästi kyllä päästy tällä kertaa kieltämättä eteenpäin, mutta vähän nyt kuitenkin, mutta tuttu tapaan niin tässä pieniä ongelmia. Tässä nyt on ihan hyvä jatkaa, siellä on 9 first aid kittiä ja 7 hypoa. Joten tästä päästään varmasti ensi kerralla hyvin jatkamaan. Se on taas Call of Cthulhua seuraavaksi. Katsotaan sitten Battlefield 3, vaikka saisi tässä joku päivä kiskastua yhden runin verran. Ja tosiaan pientä, mutta sitten sinne tullut teille. Käykääpä se tsekkailemassa. Siinä mä pistän pienen tiedotteen sitä. Mä varmaan laitakaapä videotakin. No, se on vielä epäselvä, mutta ei siitä puhuta nyt sen enempää. Joo, kiitokset oikein paljon seurasta. Minä olin Tikru 2 tuttuun tyyliin. Ja tässä oli tuttuun tyyliin palanen Bioshockia. Ja... joo, tästä jatketaan sitten seuraava kerran, kun ollaan Bioshockin parissa. Se on... hyvät illan, aamun, yön, päivän, tiistain, keskin... No joo, ei luetella koko ilta. Joo, se on... Mor... Jens.